No niin, moro pitkästä aikaa. Ei oo videota nyt vähän aikaan tullutko ollut vähän kaiken näköistä hommaa. Sitten ei oo oikein ollut kameran väljyssä. Ei oo oikein pystynyt kuvaamaan. Ja ajattelin, että kuvattaanpa nytten, kun on mahdollisuus. Joo, se 500 tilaajaa tuli tosiaan täyteen, niin onko tää nyt joku spesiaali? En oo varma. Voihan tämä vaikka olla minun puolestani. Lähettiin ajelemaan, ollaan siirtymätaipaleella. Kokkolassa pikkuhiljaa. Lähettiin vähän investointeja katsoa, että mitä sitä on tullut investoitua tälle vuotta. Keväälle tulevaisuuden suunnitelmia. Niin kello on 10:30, mä oon 11 jälkeen. 11 seuttuun pelipaikoilla, tuossa semmosia pitäis ollakin. Vähän kahtoo mitä sieltä näkyykin. Tosiaan joo, tämmönen pikkanen aamulenkki. Tai siis käytännössä tämä menee koko päivä, että tämä on tämmönen ajelupäivä. Siellä näkyy Kokkola iso risteys, että on nyt Kajaani-Kokkola tiekö tää on? Joo, Kajaani-Kokkola tie, niin ollaan kohta tuossa pelipaikalla, käännytään Kokkolan kylälle päin. Niin. Käydäänpä ihmettelemässä siellä, että mitä löydetään. Osa katsojista tietää jo ennen videon tekoa, että mitä sieltä tulee. Osa tietää jo nyt ja varmaan loputkin tietää jo ennen kuin video on julki, mutta katsotaanpa sitten, kun ollaan kohteen luona. Ei oo enää pitkästi matkaa. Joku 15 kilometriä varmaan tästä. Kokkola, Oulu, Kalajoki. Yllättävää hiljaista liikennettä täällä nyt tänä päivänä. Katsotaan paljonko tuosta on Kokkolaa ennen kuin... Ei me nyt Kokkolaan asti mennään eri tielle, mutta matkaa ei pitene. Se on 11 kilsaa. Noin. Eipä siinä, katsellaanpa tuossa myöhemmin, että mitä jännää löydetään, niin palataan asiaan jonkun ajan päästä. Noha niin, taas. Nyt palataan asiaan. Joo. Tuli käytyä Kokkolassa hakee näitä ostoksia kotiin. Tosiaan vaihtuu kone tämmöiseen eri väriseen. Niin, siitä tulee sitten jossakin vaiheessa lisää. Tässä justiin jo kannukseen tuu takaisin. Niin. Tämmönen hankinta tälle syksyllä. Siinä on vielä kuormaajan papereita näyttää olevan. Tuolla oli jotakin papereita. Pitää kierrellä läpi tämä sitten, mutta lyhyesti tämä on punainen kone ja kaikki varmaan tietää minkä merkin tämä on, että minkä merkkinen kone minulle tulee, jos punainen tulee, niin
Niin. Oli varustelussa Kokkolassa. Siihen vaihdettiin rattaat ja kuormaa ja laitettiin ja lasin tummennukset tuli. Takalassi ei tullut, kun sinne ei kuulemma saanut. Se piti olla sävytetty, mutta ei olekaan. Mitäs muuta tähän asennettiin? Jotakin tähän laitettiin. 175 CVX. Kuikkeen M6 kuormaa. Jostakin käy vinkka, tommonen vislaus kuuluu aina väliin. Vähän ajettu demokone. Tällaista pitäisi opetella tekee töitä, niin pitää kiertää tämä tosiaan tuossa päässä ja mun pitää vaan laittaa ureaa ja polttoainetta. Tuossa minun mielestä kannuksessa on neste, niin kokeilla, että pääsenkö mä nesteen automaattiin käsiksi, että jos en, niin sitten pitää ajaa sieviin, siellä on ainakin tepoili. Kannatetaan venäläisiä, tankataan tepoililta. Ei vaan etenkään se siihen vaikuta mitään, mutta kun omalla kylällä joku tepoilin mittari, niin sieltä tulee aina haettua polttoaineet näihin vehkeisiin. Mutta joo, tämmönen CVX. Tämä on 682 tuntia näyttää olevan. Ja melko mieluisan tuntoinen kone. Ei tällä nyt ole ajettukaan varmaan oikeasti se 340 kilometriä maantiellä, ettei voi sanoa. Pikkusen pomppii, mutta ne on nuo uudet renkaat aina. Sama mihin vehkeeseen laitat, niin niillä pitää jonkun aikaa ajaa ennen kuin niistä saa hyvät ja ilmat kahtoo ja niin poispäin. Niin päästään varustelemaan tätä. Eli paripyörän korvakkeet laittamaan ja paripyörät ja ylileveysvalot ja pikkusen pitää äärivaloja kuitenkin itse saada räpeltää ja vilikkuvaloja ja väläkkyvaloja ja kaikkea mahdollisia. Niin sitten aikanaan kun se aika on, ei niitä heti aina tarvitse olla. Paripyörät pitäisi saada mielellään äkkiä, että pääsis heinänkylvyyn. Ei nyt kuukauteen kuitenkaan todennäköisesti pääse, mutta ei se haittaa, vaikka se olisi valmiina se kone siihen, kun se tulee se soittaa, että sais tulla. Niin mutta joo, eipä siinä. Mäpä katon tuossa, kun mä käyn tankkaamassa, että se ei oo älytön porukkaa, niin mä kerran kameran kanssa koneen sillä välin, kun tää lyö polttoainetta tähän, niin mä alan ehtiä, että missä täällä oli se tepoili, kun mä en nyt kyllä äkkiä muista. Tässä se jossain pitäisi olla. Mutta palaillaanpa kohta asiaa. No niin, moro taas. Kannattaanpa tuota peiliä. Joo, elikkä jäi tämä video kesken, kun kävi hakkeen tämä CVTX:n tiistaina ja nyt on torstai. Se on vähän muita hommia niin ei oo tullut kuvattua ja vähän muuta hässäkkää. Niin Telin käydä tässä Sorsalammella, kun on vielä pakkas aamu, niin oho, kahtomassa, että mitä täällä näkyy. Täällä näyttää todella hyvältä. Semmonen siitä nyt sitten tuli. En tiedä onko se hyvä vai huono, mutta tuonne on jäänyt joku maalöntti ja tuohon oli tarkoituskin jättää, että tämä kasvas umpeen tämä pää ja on se leventynyt siitä. Saareke jätettiin, tuonne päähän piti tehdä pari saareketta lisää. Ja no tuohon nyt tuli tuommoinen pikku saareke siitä otettiin maata vielä lähtiessä. Viimeinen kuorma kyytille, kun kärry tuli, vaikka ei pitänyt. Nuo puut pitäisi kaataa tuolta vielä ja tuohon hauvattiin risuu ja mitä tästä löytyi. Ja ei alettu polttaa, vaikka oli tarkoitus. Niin
Tämä pitää vielä alkaa tasoamaan kesäaikaan, mutta tosten kesäheiniä. Näköhän lauanpätkiä tuossa. Joku vanha rukkila vaan jää. Niin on vähän naulasia puita. Pitääkö mennä kauhaan? No, kerätäänpä tämä kone samalla. Niin. Joo, pikkurunkainen CVX. En oo sen tarkemmin itse tutustunut vielä, mutta naulasia lauanpalasia vien polttopaikka. Semmonen huikea aisoilla. Etunostolaitteet. Kaikki muu paitsi etuvoima-auto käytössä. Meidän käyttö on varmasti ihan sopiva mitä tehdään, että tässä on tuo vanha lumikauhakeulassa. Lasit on tummennettu ja kuten näkyy, niin täällä ei oo mitään telineitä vielä millekään. Pitäis alkaa niitä suunnittelemaan ja paripyörän korvakkeet pitäis alkaa porraamaan nyt ja välivanteet. Jos jollakin on tarvetta 3842 välivanteille, melkein uudet. Onko 5 vuotta ollut ja tyyliin on laitettu keväällä ja otettu keväällä pois, että siitä joutais jollekin hyvät välivanteet ja etuparipyörät 540 6528 kiinteillä välivanteilla olevat paripyörävanteet löytyy siihen ja tai paripyörät, että ne voidaan vaihtaa vaikka vanteilla oleviin 30 tai 28 renkaisiin, saatais harrastekoneeseen vähän isommat rattahat. Niin. Tähän ei oo tarkoitus laittaa etuparipyöriä. Tässähän on niinku 600 6528 eesä ja 650 6542 takana. Niin. Tuo joo, tuli tommosia muutamia saarekkeita. Tuonne mä en nyt edes vihti lähtiä, se on ne. Siellä on mitään oikeastaan jännää tehty, että tässäpä tätä tasoitteluprojektia sitten ois. Veikkaa, että saa takalanalla kiertää jonkun aikaa ennen kuin nämä on tasoiteltu. Ei oo onneksi ensimmäisen kesän asia ja ei oo se akutei homma. Äkkiä näitä nyt kyllä tässä tassoo, kun keliä tulee, että pääsee tai kuivahtaa ja sullaa nuo kaikki maat, niin nehän tasoittuu vesisatteellakin jo pikkusen ja kaivuria käyttää jos viihtii ja niin tuossa kasvaakaan on heinikko näyttää kasvavan, niin käy sitten kahtoon. Vittuko täällä on näitä lauanpätkiä paljon taas. Niin. Joo, semmonen kampe tosiaan. Siinä on paripyörän korvat tehdään ja ylileveysvalot ja pitäis alkaa jyrääkin laittaa loppuun iskuun, että se on kyllä kahteltu ja laitettu hollille, mutta se on vielä vähän kesken. Niin. Katsotaanpa seuraavassa jaksossa, mulla loppuu kamerasta virta yllätys, niin tutkitaan sit lisää.